Me ollaan oltu teille kumppani toistakymmentä vuotta. Miten yhteistyö on sujunut? Yhteistyö on sujunut erinomaisesti ja palvelu on ollut juuri sitä, mitä haettukin. Ja erityisesti täytyy nostaa tämä Venen asiantuntijoiden aktiivisuus, että nostatte esille asioita, vaikka ei osattaisi välttämättä aina kysyäkään. Että... Onko jotain muuta erityistä, mitä haluaisit nostaa palveluissa? Varmaan tuo vihreä energian käyttö. Se on kuitenkin tänä päivänä erittäin tärkeä arvo ja meidän loppukäyttäjille tärkeää, että meidän palvelut tuotetaan uusiutuvalla energialla. No mehän alusta alkaen käytetty uusiutuvaa energiaa. Teillä on rakennettu tämmöinen hybridipalvelualusta tuonne meidän konesaliin. Käytännössä koko konesalipalvelu tulee sieltä teiltä, eli palvelimet, yhteydet, varmistukset, lisenssit, koko paketti, mikä tarvitaan meidän palvelun tuottamiseen. Rokkonesali on ollut tässä kohtaa meille erittäin hyvä ratkaisu. Ja kasvuakin on tullut vuosien varrella. Joo, kyllä viime vuodet on kasvettu ihan mukavaa vauhtia tässä. Ja asiakkaiden määrä kasvaa koko aika ja loppukäyttäjien määrä on jo yli 2 miljoonaa loppukäyttäjää. Yli 2 miljoonaa loppukäyttäjää, mahtavaa. Joo, kyllä siinä on jo aika paljon toimintaa palvelun sisällä. Ja, että niin se on tärkeää, että se konesalipalvelu pystyy skaalautumaan meidän palvelun alla ja tukee sitä skaalautumista eteenpäin. Me ollaan hankittu sertifikaattejakin, turvallisuussertifikaatteja tietenkin ilmanopittajia. Niistä apua? Ehdottomasti niistä on ollut apua ja se on monessa kilpailutuksessa ja monessa tilanteessa ollut ihan merkittävässä roolissa, että on voitu kertoa, että miten konesalipalvelu tuotetaan ja niiden tietoturvapuoli on rakennettu hyvin.